No niin, morjesta vaan katsojat, sitten ollaan tultu taas. Ollaan täällä taas vähän Finkinossa ja oltiin vähän elokuvaa katsomassa. Elikkä nyt oli vuorossa tämmönen Kevin Costnerin lännen elokuva, kun Horizon Amerikan saaga part 1, episode 1, mikä tää oli. Eli, ja olikin sitten siis aikamoinen mammutti, että kolme tuntia elokuvaa sitten taas, niin kun, sen verran lusittiin tuossa sitten. Ja, helvetin hyvin alku. Ei voi muuta sanoa. Ei, mutta ihan oikeasti. Niin. Mikäs tällä elokuva juoni? No siis, tämähän on nyt vähän tämmönen episodimaine, että tässähän niin, onko se sen kolme vai neljä erilaista niin kuin tarinaa, jotka sitten ilmeisesti nivoutuvat jotenkin yhteen sitten varmaan siinä seuraavassa osassa. Eli ensimmäisenä tuhotaan tämmöinen Horizon kylä sitten, tai oliko se nimi Horizon? Ei, joku se, Green joku. Niin. Niin se kylä tuhotaan, inkkarit tuhoaa sen ja sitten siellä niinku... Alkaa selviä, että se on intiaania, vähän semmoinen niinku joen ylityspaikka, niin. Mihin on mennyt tätä kaupunkia rakentamaan. Ja sitten inkkarit eli apassit itse asiassa. ne on apassa. Apachees. Niin tota, ne sitten niinku ei hyväksy siitä, että valkoiset pyörii niiden mailla. Joo. Ja sitten ne vähän väliäntökyliä sitten pistää sinne. Joo, ja sitten semmoinen sotilaat saapuu sinne ja sitten siitä yhdestä talosta niin kuin jäi äiti ja tytär ja poika, niiden tiet erkaneen tuossa. Niin. Ja sitten sotilaat tulee ja vähän niin kuin ylläpitää rauhaa sinne, ottaa ne osat kyläläisille. Sitten toisessa tarinassa on tämä Kevin Costnerin esittämä pyssymies. Sitten. Siis se on tota joku kultakaiva. Joku, se ei oikein käy niin kuin kaupungista kaivaa vähän kultaa silleen, että se niin kuin... Käy niin kuin rahat, tekee muuttaa ne rahaksi ja jatkaa sitten eteenpäin. Ja samalla lähettelee perheelle rahaa sinne vähän väliin. Joo, se vähän jäi irralle. Tai siis epäselväksi, että mikä oliko se niin kuin naimisi, siis oliko se perhe vai kelle se sitä rahaa? Ja ehkä ihan tarkoituksella vielä jätetty niin kuin tällainen salaperäisyyden varjo. Kuinka paljon tässä leffassa oli salaperäisyyksiä? Tässä oli aika paljon, joo. Siis tässä oli tämä niin kuin nainen, kellä on niin kuin lapsi ja sitten jostain syystä se jahtaa niitä jotain miesporukkaa. Tai siis se... Niin, se kävi ampumassa sen yhden porukan, äijän, se jäi eloon, ne. Varasti sen lapsen. Ne. Sitten puolta tuntia myöhemmin ollaankin tilanteessa, missä äijät tulee jokin maatilakauppaan sisään. Niin tekee kauppaa ja sitten se muija tietää, ilmeisesti tietää, että nämä äijät on tullut ostamaan sitä. Ja ilmeni, että ne onkin veljeksiä nämä kolme tyyppiä. Niin, siis... Okei, vittu, mä en niinku tajua, siis niinku, mä en niinku ymmärrä, siis tää niinku on kolmetuntinen elokuva, silti tää tuntuu siltä, että tässä puuttuisi palasia välistä kyllä. Tää on ihan jatkuvasti. Siis, niinku, siis me ei puhuta niinku pikkupalasista, ne. Vaan siis me puhutaan ihan oikeasti sillä niinku, että tästä häipyy niinku tuntitolkulla tavaraa. Joo, siis niinku hyvä esimerkki tässä on. Ja sit semmosia, niinku, tuntuu siltikin, että vaikka tässä tuntuu, että puuttuu palasia, niin silti tuntuu, että tässä on joka toinen kohtaus, on ihan turha. Niin. Se kohtaus, missä niin kuin se yksi äijä, niin kuin ne vähän veijärit, ne tulee vakoilemaan sitä mummelia niin. Sillä lailla, että menkää pölliin toi sänkkö siellä. Se on sun kämppäsi. Sitten se tulee se muija sinne hakkaa näitä sateenvarroja, että mitä te teette tällä? Joo, mitä sun miehes käski tehdä? Sitten se äijä tulee, hei, tää menee noille niin kuin, sille naiselle ja se tyttärille. Niin, sitten se mummo on siinä, että... Miksi et sä kertonut? Niin, miksi et sä... Ja sitten ne menee... Sitten, eli me nähtiin 10 minuuttia ihmeessä semmoista, mitä... siis se, täysin turhaa, niin kuin, siis ei ollut juoneen kautta minkään näköistä merkitystä. Siis nimenomaan, siis se tuntui irralliselta ja se tuntui niin kuin, vielä niin kuin järjen vastaiselta. Ja sitten tämä niin kuin, mä haluan painottaa vielä tätä että tämä niin kuin leffa on täynnä tämmöistä. Mitäs mieltä olit siitä kohtauksesta, kun... Se yksi niistä veljeksistä tuli kaupunkiin ja niin alkoi yhtäkkiä kaveraamaan niin kuin vanha kaveri ton Kevin Costnerin kanssa. Joo, siis se oli outo kohtaus. Niin kuin se alkoi niin kuin sillain, niin kuin, vähän niin kuin taunttaa sitä ja niin kuin ilkeilee. Niin. Niin kuin mulle tulee mieleen, että onko tämä aikaisemmin niin. Tavannut jossain? Tietääkö tämä mies, että Kevin Costner on menossa sinne niin kuin taloon? Sen, niin, missä se ei mun poika mielestä, on. Ei mun mielestä. Niin. Niin kuin, siis kovisteleeko se jokaista ihmistä siellä kylässä tolla lailla niin. Ja sitten yrittää niin kuin kalastella tietoa, että mihin sä oot menossa? Niin kuin. Miksi se, niin, ja sitten kun se tappoi sen yhden veljeksestä, se pelästyi sitä niin pahasti, että se piti niin kuin saman tien lähteä vittuun sieltä kaupungista. Niin. Kato, kun meillä ei ole kerrottu vittu mitään tästä veljeksestä. niin kuin. Siis mistä Kevin Costner tiesi, että siellä on muitakin tyyppejä? Ei, mun tietääkseni se ei tiedä tämmöistä. Mistä se tiesi se nainen sitten, joka lähtee Kevin Costnerin mukaan, tiesi ottaa sen lapsen mukaan? Miksi se otti edes sen lapsen mukaan? Niin. Se oli niin kuin se olisi voinut jättää sen lapsen vaan. Se oli hoitamassa sitä ja siis niin kuin ainakin mun tietääkseni niin kuin sen naisen niin kuin pitäisi olettaa, että niin kuin se tulee kohta kotiin, jos se äiti. Niin. Miksi se otti sen mukaan?
Niin. Ei se voinut tietää sitä, että nämä veljekset on ottanut. Niin, ja kaiken lisäksi vaikka se lapsi olisi jäänyt sinne yksin. Mm. Se kylä kuitenkin näki, että se lapsi on sellainen. Siitä olisi varmasti pidetty huolta niin, sitä lapsista. Niin. Siis ja sitten yhtäkkiä se Mimmi sai sitten kesken panon päähänsä semmoisen jutun, että hei, mä jätän nyt tämän kakaraan tänne. Mä en tiedä, mihin siis keskelle vitun aavikkoon. Mä en tiedä, mihin tämä nainen sitten hävisi. Kenties se palaa sitten tässä toisessa jaksossa. Mitä sille naiselle, joka alun perin vei tämän lapsen, niin kuin, mikä ne veljekset sai kiinni, mitä sille tapahtui? Ehkä se tulee vielä sitten myöhemmin. Ja sitten, kuka se äijä siinä alussa, joka löytää sen niin kuin maanmittaajan puoleen? Kuka se oli? Ja mihin se katosi? Mikä sen pointti edes oli? Kun se äijä, kun se löysi ne ruumiit sieltä ja se laittoi ne kolme sinne joen varrella, ne haudat sinne. Niin seuraava kohtaus, kun se näyttää, kun se on ne haudannut sinne, niin sitten seuraava kohtaus se äijä on johonkin kadonnut hevon vittuun ja sinne oli rakennettu ja semmoinen ihme telttakaupunkitilalle. Kyllä, siis just tämmöistä, niin kuin, tämä on niin kuin pullolla tämmöistä, niin kuin, tämä on niin kummallinen elokuva. Siis musta tuntuu, että niin kuin, siis, vois kuvitella, että tämä on niin Kevin Costnerin ensimmäinen elokuva. Tiedätkö, että niin kuin, okei, tämä on huono ohjaaja, mutta kyllähän nyt Kevin Costner on kuitenkin ohjannut semmoisen kuin Tanssii susien kanssa. Se voidaan tietää, että tämä mies osaa ohjata elokuvia. Tietysti se on kyllä tehnyt Postmaninkin, joka on toinen tämmöinen kalkkuna. Niin ehkä sekin siinä vielä sitten painaa, mutta niin kuin, en mä tiedä, vitu, oikeasti. Siis tämä on niin, kuin, niin kesken tämä tarina. Tää elokuussa tulee tää toinen osa. Kyllä mä sen menen kattoon. Se on pakko mennä kattoon, koska vittu, mä oon pakko ne aukot jollain täyttää. Niin. Ja siis ihan oikeesti tässä oli siis... Tää voi hyvin kuvattiin, Matin kanssa puhuttiin. Niin joo, Matsikin oli, mutta se lähti tästä. Että oli hyvin tuli puheeksi, että tää olisi niinku semmonen isomman TV-sarjan pilottijakso, joka oli laitettu 3 tuntiin. Joo. Nimenomaan niin kuin, siis semmoinen TV-sarjan pilotti ja TV-sarjamainen tarinan kerronta tässä. Mä en välttämättä jatkaisi tämän sarjan katsomista kyllä, jos taas pilottijakso ollut kyllä. Mutta kai se nyt pitää sitten se kakkonen tulla katsoa. Kyllä se oikeasti se ensimmäinen tunti oli vakuuttava. Mä tykkäsin siitä, että ne inkkarisodat alkoi. Niin Ja siis niin kuin, tämä vaikka nyt tässä ollaan enimmäkseen varmaan negatiivista puhuttu, niin ei sillä, etteikö tässä olisi ollut ihan hyviä kohtauksia, se kylän tuhoaminen ja... Ne siis, maisemat. Maisemat todella top notch, niin kuin hienoja ilmakuvia ja siis niin kuin tämmöistä, ja musiikki oli aika hyvä. Näyttelijät hyviä, ei niin, silleen ole. Niin, tässä niin. Kusahtaa nyt vähän toi kässäriä pahasti. Joo, siis tarinan kuljetus. Ja, niin kuin, siis tarina. Ja siis se, että vaikka se olisi hyvin tehty, siinä ei ole tämmöisiä aukkoja, mihin me nyt puututtiin tai pistettiin sormeja sinne päin. Mutta, niin siltikään, niin kuin, mikään näistä ei ole kauhean kiinnostava tarina. Siis, niin kuin, en mä niin kuin, näe tässä mitään semmoista, mitä ei olisi ollut jo paremmin tehtynä niin kuin muissa peisteissä. No siis joo, mutta siis, kyllä mä odotan vähän, mihin suuntaan tämä inkkarihomma menee. Koska se vanha inkkari, ja hän sanoi, että me tullaan saamaan turpaa noilta valkoisilta. Niin. Eli että sä oot nyt tämän sodan aiheuttanut, sinä just. Että koita nyt kestää sitten. Omalle pojalle puhun noin. Joo, kyllä se varmaan menee siihen sitten siinä episode kakkosessa, että on totana, niin nykyistiin enemmänkin näitä. Ja siis tämähän filmihän... Tässähän on se inkkarisodat on päällä ja samalla on sitten tämä sisällissä. Niin. Että niin kuin... Kyllä siellä on. Eli siis siinä koko ajan on niin kuin, tiedätkö, ilmassa, että räjähtää. Tulee jotain isoa. Mutta tosiaan elokuussa tulee se kakkososa, niin silloin varmaan sitten ollaan viisaampia. Mutta... Ja tämä nyt ei varmaan spoilaa mitään kauheasti, mutta siis elokuva päättyy semmoiseen niin isoon montaasiin siis siitä, että mitä tulee seuraavassa. Mitä seuraavassa elokuvassa on. Mä olin niin, että okei, tämä niin ei ole alkanut kunnolla tämä tarina, että miten mun nyt pitäisi olla innostunut tästä niin kuin, seuraavasta osasta. Mistähän se kertoo? En tiedä, mutta kai me sitten mennään katsomaan senkin, kun se tulee, mutta niin kuin, täytyy sanoa, että en nyt ollut kyllä ihan kauhean vakuuttunut tästä. En ollut minäkään, mutta siis... Niin kuin, mutta siis mä sanoin ensinnäkin, se oli hyvin kuvattu. Niin. Ne maisemat olivat ihan mielettömät. Joo. Siis ihan niinku. Ja yksi asia, mikä oli kans tämmönen tosi harvinainen, että kun puhutaan semmoista kuitenkin tai siis semmoista mainstream Hollywood-elokuvasta, niin tästä oli lännen maailmasta oli tehty semmoinen suht uskottava, semmoinen vähän paskanen. Niin semmoinen vähän niin kuin Deadwood-mainen. Niin, joo. Ja siellä menee, tiedätkö, näitä viemärin käyttäviä keskellä katua. Niin. Ja silleen niin. Ja se oli kans hyvä sillä lailla, että kun tässä oli näitä ammuskelukohtauksia, niin kun ihmistä ammuttiin, niin se oli aika realistisen tuntunut. Niin, niin siis että se oikeasti se yhden sen veljeksensä pisti hengiltä, niin se ampui sitä 6 kertaa. Niin. Eli se ampui siis klippaan tyhjäksi. Yksi luoti ei tapa.
välttämättä. Joo, siis, se vaan, niin kuin, siis sehän tyyli vahvistui niistä kahdesta ekasta. Niin. Se sai vaan niin kuin niin. Eikä, kunnon raivarit siitä. Eikä mä tarkoita siltä taas mitenkään John Woo-estetiikkaa, vaan siis sitä, että niin kuin, ne, siihen aikaan ne aseet ei ollut niin tehokkaita että siis, ja se näkyy. Niin, että sä loukkaannut ensimmäistä laukauksesta ja sit sun pitää niin kuin lopettaa siihen ampumalla useampia sitten. Joo. Se oli ihan jees tällä. Mut en mä tiedä, en mä nyt ehkä siis, varsinkin jos et saa kauhean niin kuin lännen mies, lännen elokuvaystävä, niin ei sillä ole mitään syytä kyllä käydä katsomassa. Kyllä. Ja kyllä tämä pituus on vielä ja karkottaa taatusti ne herkimmät vittuun. Ja kyllä tämä mun mielestä tuntui pitkältä. Tuntui, olihan tämä. Mun oli kerran käynyt, pakko oli käydä kusella. Joo, ja siis useimpaan kertaan tuli katseltua kelloa. Ajaa. Mä katsoin tyylin puolen tunnin. Joo. Se ensimmäinen niin kuin se ensimmäinen tunti tosiaan meni. Se meni sillä ei edes tullut mitään kelloa. Joo, se oli ihan ok. Sitten se tasaisesti vähän niin kuin se alkoi venyä ja venyä, niin tasaisesti vähän niin kuin huonoa. Ja sitten mun mielestä paras näyttelijä tässä leffassa oli ihan ehdottomasti Michael Rooker. Joo, olisin sanonut saman kyllä. Eli siis niin kuin sille oli tosi hyvä rooli kirjoitettu ja hän oli tosi uskottava tässä roolissa ja Michael Rookeria ei ole ikinä liikaa valkokankaan. Kyllä, olen täsmälleen samaa mieltä siitä, mutta heitetään nyt sitten arvosanat sitten, että mitä sä annat? Annan tämän 2,5 tähteä. Joo. Kyllä mä siis joko 2 tai sanotaan heikko 2,5. Niin kuin, siis 2, vahva 2, mutta ei pysty edes 3 meneen kyllä. Niin kuin. Kyllä se mun mielestä tässä, nämä heikkoudet, mitä tässä keskusteltiin, niin oli kyllä liikaa. Ne oli, sä tuut itse huomaamaan, kun sä katot sitä, että miksi vitussa niin kuin muuta jää jotain nyt näkemään. Niin. Ja se vaivaa sua tuon elokuvan aikana ihan vitusti. Villekin moneen kertaan sanoi, että mitä vittua sillä sängyllä nyt tapahtui sitten. Kerran se tarina aloitettiin, niin miksi et sä käy sitä sänkytarinaa loppuun? Niin, ja siis ei, ihmiset ei yleensä käyttäydy tollaan. Niin, siis, sitä mä niin kuin herään kysymys, että niin, miksi joku tekee tollaan? Niin, siis, jatkuvasti, mutta miksi se teki tollaan? Tämmöisiä asioita kerkee miettiä, kun katselee Kevin Costnerin uusinta elokuvaa kyllä. Ei mitään, me ollaan tässä done. Ihan oikeasti, katsotaan, kun se kakkososa tulee, niin silloin me ollaan taatusti vähän viisonteja. Toivottavasti. Tai sitten vittu niitä aukkoja vielä enemmän. Se on kyllä, se on varmasti ihan yhtä mahdollista sekin kyllä, mutta joo. Ei mitään, kesän jatko teille. Ja käytä hei muuten kommentoimassa alapuolella. Joo, jos olette sen tämän kattonut tai niin pistäkää kommenttia sinne. Joo. Kaikille ihmisille sitten myöskin, että käykää jakamassa. Että ottakaa kanava haltuun. Näin on. Ja kattokaa tuossa seuraava video. Me lähdetään nyt tästä. Moro! Yeah!